Kun olin 20, työskentelin General Motorsilla Wilmingtonissa, Delawareissa, ja eräs vastapäätäni työskentelevä nuori linjamies sanoi, Tom, jos sattuisit kuolemaan auto-onnettomuudessa kotimatkalla tänään, menisitkö taivaaseen? Vastasin, etten tiedä, menisinkö vai en. Hän sanoi, tiedätkö, että Raamattu opettaa, että sen voi tietää. Ja hän kysyi, haluaisitko todella tietää? Mä sanoin, että jos voisit tietää, haluaisin todella tietää. Ja hän antoi minulle jakeen Raamatusta. Hän sanoi, en tiedä uskotko Raamattuun vai et, mutta jos uskot, niin siinä sanotaan Johanneksen evankeliumin 5. luvussa ja jakeessa 14, että nämä asiat on kirjoitettu teille, jotka uskotte Jumalan pojan nimeen, jotta tietäisitte, että teillä on iankaikkinen elämä. Ei tule olemaan, vaan juuri nyt voitte olla. Ja hän alkoi selittää minulle, mistä siinä oli kyse. Hän kertoi minulle Jumalan lain rikkomisesta ja Aatamin ja Eevan lankeamisesta syntiin ja kaiken taustan siitä, mikä maailmassa oli nykyään vialla. Menin kotiin ja menin sänkyyn ja peitin pääni, koska nukuin huoneessa, jossa oli 3 veljeä, enkä halunnut heidän näkevän, mitä olin tekemässä. Tiesin, että he nauraisivat ja pilkkaisivat minua, ja pyysin Herraa Jeesusta tulemaan sydämeeni ja pelastamaan sieluni ja antamaan minulle sen hyödyn, mitä hän teki puolestani Golgatan ristillä. Sitten käännyin ympäri ja menin nukkumaan. Seuraavana päivänä kerroin Ernie Haybackerille, sille nuorelle miehelle, joka oli puhunut minulle, että tein sen, mitä hän halusi minun tekevän. Hän kysyi, mitä sinä teit? Sanoin, että pyysin Jeesusta tulemaan sydämeeni ja pelastamaan minut. Hän kysyi, tekikö hän sen? Sanoin, että sinä sanoit, että hän tekisi sen. Voi ei, hän sanoi, en sanonut niin. Raamattu sanoo, että hän tekisi. Ja hän näytti minulle taas sen jakeen. Ja mä päätin, että jos Jumala sanoi minulle niin, uskon, että aion uskoa Jumalaa. Ja sitten sain selville, että kyse oli uskomisesta ja tekemättä jättämisestä tai tekemättä jättämisestä. Hän selitti minulle laista. Jumala antoi lain Moosekselle Siinain vuorella ja hän antoi hänelle 10 käskyä 2. Mooseksen kirjan luvussa 20 ja hän sanoi, älä tapa. Kun Jeesus selitti opetuslapsilleen, mitä se tarkoitti Uuden testamentin Matteuksen kirjan 5. luvussa, hän sanoi, Mooses opetti meille, että meidän ei pidä tappaa. Mutta minä sanon, että jos teillä on sydämessänne vihaa, tai jos teillä on minkäänlaista vihaa tai minkäänlaista vihamielisyyttä jotakuta kohtaan, olette jo syyllistyneet murhaan. Niinkö? Ja hän sanoi, että Mooses käski olla tekemättä aviorikosta. Mutta minä sanon, että vaikka teillä olisi vain himo tai tunne himosta, olette syyllisiä aviorikokseen. Ja hän selitti, että Jumalan lain rikkominen ulkoisesti tappamalla tai tekemällä aviorikoksen tai valehtelemalla tai varastamalla tai kaikella muulla, mitä lakiin liittyy, jopa ajatus on yhtä paha. Ja sitten Jaakob 20, joka oli Herran Jeesuksen velipuoli, mitä tulee Mariaan ja Joosefiin. Raamattu sanoo, että Jaakob kirjoitti Jaakobin kirjeessä 20, että jokainen, joka pitää kaikki lain 10 kohtaa ulkoisesti ja sisäisesti ja kuitenkin rikkoo yhtä kohtaa, on syyllinen koko lakiin. Hänen mukaansa minun ei siis tarvitse tehdä muuta kuin ajatella yhtä pahaa ajatusta, ja minut on suljettu pois taivaasta. Itse asiassa se tarkoittaa, että ihmisen pitäisi olla täydellinen, eikä koskaan tehdä syntiä. Kun Jumala loi Aatamin ja Eevan, he olivat ikuisen täydellisyyden tilassa, aivan kuten Jumala ja aivan kuten Jeesus. He tiesivät kaiken, heillä oli kaikki, mitä Jumalalla on. Ja sitten he tekivät syntiä Herraa vastaan ja menettivät kaiken siitä. Ja Raamattu sanoo, että yhden ihmisen kautta tuli synti maailmaan ja kuolema synnin kautta. Ja niin kuolema tuli kaikkien ihmisten päälle, sillä kaikki ovat tehneet syntiä. Ja sitten apostoli Paavali selittää roomalaiskirjeessä 3:19. Me tiedämme, että mitä laki sanoo, sen se sanoo niille, jotka ovat lain alla, että meidän suumme pysäytettäisiin ja että koko maailma tunnustaisi heidän syyllisyytensä Jumalan edessä. Raamattu ei antanut meille 10 käskyä tikapuiksi, joita pitkin voisimme kiivetä taivaaseen. Hän antoi ne meille peiliksi, joka näyttää meille, keitä me olemme. Ja kun Paavali selitti sitä, hän sanoi, että maailman on tunnustettava, että he ovat syyllisiä. Siirryn nyt roomalaiskirjeeseen 3:23, ja siinä sanotaan, että kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat jääneet vaille Jumalan kirkkautta. Ystävä, en tiedä sinusta, mutta tiedän, että se koskee myös minua. Minä olen tehnyt syntiä, minulla on ollut paljon pahoja ajatuksia ja minulla on ollut paljon pahoja tekoja ja minut on suljettu pois taivaaseen pääsystä. Mutta sitten Raamattu sanoo, että Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä.
Siinä meillä on kertomus Kristuksen tulemisesta maailmaan syntymään neitsyestä. Tärkeää siinä on se, että hän ei saanut sitä syntistä luontoa, joka minulla on, eikä sitä syntistä luontoa, joka teillä on. Sillä Daavid selitti, että hän syntyi ja muovautui vääryydessä, ja hän sanoi, että synnissä äitini minut siitti. Pieni Daavid oli siis syntyessään syntinen, ja se on Raamatussa minua varten, jotta ymmärtäisin, että niin olin minäkin. Raamattu sanoo, että kaikki asiat, jotka tapahtuivat noille ihmisille vanhassa testamentissa, tapahtuivat heille meidän esimerkiksemme tai ymmärryksemme vuoksi. Ja Herra yrittää saada koko Raamatun viestin, että olen syntinen, ja sen vuoksi Raamattu sanoo, että syntini palkka on kuolema, ikuinen kuolema, ja se tarkoittaa tulta, tulijärveä. Se tarkoittaa, että joudun helvettiin, kun kuolen, koska ainoa toinen paikka, jonne taivaasta voi mennä, on helvetti. Nyt tulee huonoja uutisia, syntini palkka on kuolema. Mutta sitten hyviä uutisia, mutta Jumalan lahja on iankaikkinen elämä. Lahja on jotakin, jonka saa tekemättä mitään. Ja Raamattu sanoo, että Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän antoi ainokaisen poikansa, jotta jokainen, joka uskoo häneen, ei joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Hän ei sanonut, että jokainen, joka liittyy kirkkoon, tai kastetaan tai lakkaa tekemästä pahoja asioita tai alkaa tehdä hyviä asioita. Hän vain yksinkertaisesti sanoi, että jokainen, joka uskoo häneen. Ja hän jatkaa Johanneksen evankeliumin jälkeen tuon kuuluisan jakeen, että Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän antoi ainokaisen poikansa, jotta jokainen, joka uskoo häneen, ei joutuisi kadotukseen tai helvettiin, vaan saisi iankaikkisen elämän. Mutta hän sanoo, mutta Jumala ei lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Ja se, joka uskoo poikaan, ei ole tuomittu, ei joudu helvettiin, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu. Ja tässä kohtaa Raamattu siis tekee selväksi, että meillä ei ole mitään mahdollisuuksia päästä taivaaseen ilman Jeesusta. Ja Jeesus saarnasi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Kukaan mies, nainen, poika tai tyttö ei pääse Isän luo muuten kuin minun kauttani. Jos siis olet kiinnostunut pääsemään taivaaseen, jos pystyt uskomaan, mitä Jumala sanoo sinulle Raamatussa ja toimit sen mukaan, sinusta voi tulla Jumalan lapsi. Hän laittaa nimesi Karitsan elämänkirjaan ja merkitsee sinut ja tekee sinulle varauksen taivaaseen. Muista, että Raamatussa sanotaan, että on olemassa elämänkirja ja jokaisen, jonka nimeä ei löydy kirjoitettuna elämänkirjaan, heitetään tulijärveen. Sinä et halua sitä, enkä minäkään. Jos et ole vielä tehnyt niin, toivon, että otat aikaa avata sydämesi, otat Kristuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajanasi ja annat kaiken hänen haltuunsa ja annat hänen huolehtia kaikesta. Ja hän tulee sydämeesi ja Raamattu sanoo, että kun hän tulee sydämeesi, niin jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomakunta ja kaikki katoaa, katso, kaikki tulee uudeksi. Kyse on siis siitä, että pääset taivaaseen uskomalla ja sitten olet onnellinen käyttäytymällä. Teidän on erotettava nämä kaksi asiaa toisistaan. Ensinnäkin ottakaa Jeesus mukaan kuvaan, ottakaa hänet sydämeenne ja antakaa elämänne hänelle ja antakaa hänen pelastaa sielunne. Sitten hän auttaa sinua kasvamaan ja kehittymään kristityksi, joka voi olla onnellinen hankkiutumalla eroon joistakin asioista, joita teemme, ja ryhtymällä joihinkin asioihin, joita emme tee. Ja se on hämmästyttävä armo, jonka Jumala on antanut meille. Ja haluaisin suositella, että tartutte siihen, koska kuten veli Mike esitteli meille tämän videon alussa, hän rakastaa teitä ja hän haluaa teidät sinne. Ja hän on tehnyt kaiken tämän varmistaakseen, että pääsette sinne. Jos siis hyväksytte hänet vapahtajananne, hän kirjaa teidät sisään, hän laittaa nimenne kirjaan. Ja kun tulette siirtymään siihen iankaikkiseen olentoon, jonka hän on luonut teille, olette siellä ja Jumala huolehtii siitä puolestanne, joten hoidetaan asia kuntoon. Mitä sanotte?